ja tervetuloa uuden videon pariin. Ajattelin nyt puhua sellaisesta aiheesta kuin vanhan talon remontoinnin hinta. Se on sellainen, mitä aika usein kysytään, että mitä mikäkin maksaa. Ja totta kai se kiinnostaa ihmisiä. Siihen saa uppoamaan ihan niin paljon kuin haluaa. Sama luultavasti pätee siis ihan, että onko vanha talo vai uusi talo vai mikä. Mehän haluttiin lähtökohtaisesti vanha talo, vanha hirsitalo. Autiotalo oli hauska ajatus, mutta se on hauska vain ajatuksena, jos samalla ei ole varaa asua jossain täysin varustelussa perheasunnossa ja sitten pystyy laittamaan tosi paljon aikaansa siihen tai maksaa jollekulle muulle, joka sitä korjaa. Ja kun meillä on myös tämä, että me halutaan itse tehdä, osittain siksi, että me itse osataan, me nautitaan siitä ja myös, että se on halvempaa. Joten meillä talon kriteerinä oli se, että siinä pystyy asumaan. Meidän talossahan ei sinänsä ole mitään suoranaista vikaa, että ne on enemmänkin pintaremonttia ja vanhojen kerrosten kuorimista. Meillä on tarkoituksena remontoida säästävästi ja vanhaa taloa kunnioittaen ja terveellisesti. Eli halutaan käyttää luonnonmateriaaleja, materiaaleja, jotka alun perinkin olisi voineet kuulua tuollaiseen vanhaan taloon. Sellaiset asiat, mitkä vanhassa talossa vaatii välitöntä huomiota, niin kuin vaikka lämpöjärjestelmä. Onko katto ehjä, onko putket ehjät, onko sähköasennukset turvallisia, niin itse käyttäisin rahaa niihin ensin. Mehän ollaan muun muassa asennutettu maalämpö. Voin laittaa linkin, niin voi mennä katsoa sen, jos kiinnostaa maalämpö ja mitä se maksoi. Ottaisin esimerkiksi vaikka meidän tämän pienen tuparemontin, mikä tehtiin tuossa joulun tienoilla. Siitäkin löytyy video, laitan linkin loppuun. Se oli ihan sellainen nollabudjettiremontti, koska me ei ruvettu tekemään tosiaan tässä vaiheessa mitään isoa keittiöremonttia, sellaista mitä ihmiset ymmärtää keittiöremontilla, että ostetaan kaikki uudet kodinkoneet ja muut. Siinähän puhutaan kymmenistä tuhansista helposti. Me tehtiin sellaista pientä pintaa. Eli ei nekään oikeastaan ilmaisia ollut, koska tapetti oli jo ostettu. Tavallaan se hinta oli jo kuoletettu, se oli siellä kaapissa odottamassa. Tapetin laittaminen seinään vehnäjauhoa kaapissa ilmaista. Maalin sekoittaminen paneeliin valmiina kotona olevista tuotteista ilmaista. Oma työ ilmaista. Kun tekee remontteja, niin myöskin tarvikkeita kertyy. Ei jokaiseen maalaukseen tarvitse hankkia uusia siveltimiä. Ei niitä tapetointitarvikkeita hankita kuin sen kerran. On toki tuotteita, mitä tarvii aina. Josta pienrautaa, ruuveja, nauloja, tämän tyyppistä. Mutta on myös materiaalia, mitä kotiin kertyy. Esimerkiksi kun ostaa kanisterillisen vernissaa, niin se tuskin kuluu johonkin yhteen pieneen maalausprojektiin. Toinen esimerkki, meidän navetan ikkunat. Niihin tarvittiin lähinnä maalia. Ostettiin oikein värinen maali kaupasta ja sillä ollaan päästy tosi pitkälle. Kittiä ja hiukan uutta puuta. Puuta saattaa olla jo lojumassa kotona. Tai on käytetty toisten ikkunoiden osia, koska meillä on niihin varaosia kotona. Lasia, sitäkin meillä on kotona. Ymmärrän, että kaikilla ei ole nyt puitepuuta ja lasia ja kittiä välttämättä. Mutta ne on sellaisia, jos korjaa vanhaa taloa, niin niitä aika usein myös tarvitsee. Ajateltiin, kun ruvettiin tekemään meidän makuuhuoneremonttia tässä tämän vuoden alussa, tehdään ilmaiseksi. Ja mä voin täältä kertoa, kuinka paljon me ollaan huijattu itseämme. Meillä on nyt mennyt semmoinen reilu 1 600 € siihen remonttiin, siihen ilmaiseen remonttiin.
Esimerkiksi savi oli ostettu valmiiksi, niin siitähän me ei maksettu, mutta kyllä sitäkin ehkä jollain 100 eurolla on kertynyt. Hiekkaa ja kuitua ostettu reilulla 100, 120 ehkä. Lattia piti ostaa, koska siellä oli tosiaan se lastulevy ja muovimatto. Siihen meni 530. Sähkötarvikkeita on kertynyt jo melkein 300 eurolla. Ja siinä ei ole vielä sähköasennus mukana, koska me ollaan priorisoitu kauniit sähköasennustarvikkeet. Siitä huoneesta piti poistaa ilmalämpöpumppu. Se teki parisen sataa. Kaatopaikkaan ehkä ollut edullisin kulu 6 euroa. Lattian on ostettu lisää purutäytettä reilulla 30. Korvaus ilman räppänään on mennyt 335 euroa. Ja siitäkin olisi voinut ostaa sen karvalakkiversion, mutta meillä oli vanhassa kodissa ainakin 3 erilaista korvaus ilman räppänää. Ja me todettiin, että tämä kallein oli niistä paras, joten sellainen me hankittiin tännekin. Semmoisia, mitä me ei olla vielä ostettu, on esimerkiksi ovi meidän huoneeseen, jalkalistat, kattolistaa tarvii vähän, koska siellä yhdellä seinällä ei ole, ja sähköasennus. Sitten semmoista pienrautaa, pigmenttejä, niin eiköhän näistä kerry, että päästään sinne 2 tonnin paremmalle puolelle. Et tällä tavoin voi ihminen itseään huijata, että tehdään ilmainen remontti ja se maksaa reilu 2000 euroa. Tämä riippuu aika paljon varmaan myös käytetyistä materiaaleista ja just siitä, että vaikkapa meidän seinämateriaali on edullista, savi ja hiekka, mutta sitten me valitaan taas vähän kalliimmat sähkökalusteet ja korvaus ilman räppänä. Sitten toisaalta me ollaan myös tavallaan tyydytty vanhaan. Et me innoissamme odotetaan, että sieltä löytyy vanhoja pintoja. Katto jää vanhalle pinnalle. Jos olisi löytynyt vanha lattia, se olisi jäänyt vanhalle pinnalle. Toki siihen voi laittaa uuden maalin. Meistä se ei ole tyytymistä, mutta tietyllä tavalla sekin on säästöä. Sitten voisi laskea tuosta meidän lapsen huoneesta, mikä on aika samankokoinen viereinen huone. Siellä on oikeastaan aika samat kulut, että sieltä tosin ei ole ilmalämpöpumppua poistettu, koska sellaista ei ollut. Mutta sitten taas noiden saviseinien tilalle siellä on Haltex-seinät. Siihen on tullut ne Haltex-levyt, makulatuuri, tapetti, pienrautatuotteita. Se alkaa olla sitä aika tasapainossa sen kanssa. Et jos nyt tällä tavoin hatusta heittäisin, niin riippuen siitä, tarviiko tommoseen pikkukamariin, tarviiko siellä tehdä uusi lattia, onko siellä joku kiva yllätys, niin kuin ilmalämpöpumppu tai just sit jotain isompaa tekemistä, niin 1000–2000 ihan helposti. Sitten jos joku haluaa ostaa vaikka kalliit tapetit, niin se voi olla 1000 verran jo siitä. Meillä on niitä ratkaisuja tehty tämmöisiin pikkuhuoneisiin, mutta sitten taas kun puhutaan vaikka salista, joka on semmoinen 54-neliöinen, ja siihen tulee tapetit. Perinnetapettimallistosta kun lähtee valitsemaan, niin vaikka kuinka edullisen ottaisi, niin kyllä siihen melkein 4-numeroisen luvun saa laittaa. Ne on valintoja. Mutta tässä oli nyt vähän esimerkin vuoksi, että mitä esimerkiksi vanhassa talousremontti voi maksaa. Sittenhän on ihan eri juttu, jos lähdetään tosiaan noihin kattoihin ja ulkovuoriin ja ikkunan kunnostamiset. Pystyykö sen tekemään itse vai teettääkö ammattilaisella? Koska useimmiten perinneremonteissa maksaa työ. Maali, puu, paperi, savi, hiekka. Ne ei ole niin kohtuuttoman kalliita materiaaleina, mutta työ on. Eli itse tekemällä pystyy aika paljon säästämään. Kiitos kun katsoit ja jos herätti jotain ajatuksia, niin kommentoi alle. Tai jos sulla itselläsi on joku remontti menossa tai oot tehnyt, niin olisi ihan kiva kuulla, että minkä verran on mennyt rahaa ja mihinkin. Ja mitkä asiat on remontissa tärkeitä. Onko tärkeää, että tulee se oman näköinen vai toiminnallisuus vai esimerkiksi terveellisyys tai ekologisuus. Ja miten ne pystyy kaikki yhdistämään. Laita kanava tilaukseen, niin nähdään seuraavassakin videossa. Moikka!